No niin, Resi, historiallinen hetki. Noniin. Mitä olet tekemässä juuri nyt? Kohta olen tekemässä itselleni maukkaan hernekeittoaterian. Tää on ollut tää säilössä ainakin pari vuotta. Amoralin pojat jätti tän meille tämmöiseksi lahjaksi. Nyt on kitarahommat hoidettu, nyt tän voi korkata sitten. Sä oot vedannut sit kun mä sanoin kitarat tehty, niin sit mä korkkaan. Herku. Haluatteko te muut maistaa? Tää on kyllä oikein hyvä salemisti. Ei tiedä. Laitan tähän taustamusiikkia, niin tää ruokakin maistuu paljon paremmalta. Mennään tämmöiselle tutuille sivuille, jotka on ollut tän studion reissun semmonen. Noniin. Se on siinä. Mikäs täältä olisi? Laitan tää itse tyylitys rock. Joo, se on hyvä ruokailumusiikki. Maistuu huomattavasti paremmalta tämän kanssa. Tosiaan, mitä monta päivää? 4 päivää skevoilla ollaan vedetty. Nyt on kaikki purkissa. Huomenna kuunnellaan. Onko korjattavaa? Toivottavasti ei. Ja semmoista. Sitten alkaa beige. Tai kohta alkaa itse asiassa. Mun amisviikset leikataan ihan just pois. Kitara. Käytäs vähän lähemmäs niitä viiksiä. No siinä Tää leikkaa helvettiin ihan kohta. Tai minä sanon Harrille. Me olen